Hyvin puree, saatan. Pieneen, tääkin menee. Joo, meillä on Harhalan kanssa ollut tämmöset 450 suitsat tuolla jäällä ja nyt meillä olisi vähän tarkoitus, kun noi jäät sulaa ja virkkeitä hukkuu, niin ei mennä enää vetää näille sinne radalle ollenkaan, siis jäälle. Ja mä tein aina tehnyt mieli koittaa vähän tuota supermotohommaa Harhala. Eikö sä sekä ole ajetutkin vähän? Joo, vuonna 2008 tuli harrastettua jonkin aikaa. Nyt tosiaan Valkaman kanssa saatiin kipinä ja nyt kun on samanlaiset laitteet, niin nythän me rakennetaan näistä sitten semmoset ja mennään kattoo kumpi on parempi. Eli meillä on varmaan, tai meillä on ideana, puretaan vehkeet ja me luultavasti saadaan tuota vähän apuja ja lyhennellään taka-akseleita ja taka-arvoita ja muutetaan etuputkien kulmaa ja muuta. Katsotaan, nyt ei mekään oikein tiedetä, mutta koitetaan painaa tästä jotain videon pätkää aina ulos, miten nää etenee. Eli meillä on 2 pyörää, mitkä me tehdään. Jäärata oli aika komeeta hommaa. Siellä ajettiin sellainen hissun kissu hiljaa, että niin, annanko ikinä vaan pysty. Harhala jätti. Harhala osallistui kisoihin. Joo, ensimmäinen jääräkäkisa ja 14 ekassa erässä ja 16 toisessa, että ei se huonosti mennyt P-Openissa. Tosin siellä oli 2 ryhmää, että varmaan likempänä 35-30 oli kokonaissijoitukset. Mutta jostain se on joskus alettava. Ja tästä tää nyt lähtee tää supermotohomma käymään, että tosiaan puretaan osia ja ruvetaan vähän pimppaa ja vähän maalia, mutta se ei ole pelkkää maalia, kyllä näistä tehdään teknisesti semmoiset pyörät, että pitäisi kerätä. Mutta joo, kyllä tää tästä lähtee sitten vielä. Koitetaan pistää lisää videoita.